Hyvin pompi. Ja sinne menee lisenssiaatti 10.110 aika hänelle ja sen jälkeen saadaan jälleen Funny Bike näytös soloajona tähän seuraavaksi. Pasi Alakunnas. Rovaniemen mies on valmiina lähtemään täällä varsin messevällä pyörällään. Jeps, ja siinä hieno burnoutit tuli kyllä tuosta Funny Bikeista. Pasi Alakunnas. Alakunnas muistetaan veteli tuossa tunti pari sitten tuo 5.507 ja melkoista menemistä se oli kyllä alusta loppuun. Kyllä näin. Ja nämä Funny Bikethan ajavat täällä myös tätä 1/8 mailin matkaa, eli tuohon puoleen väliin rataan 201 metriä suurin piirtein on se kisamatka näille Funny Bikeille. Hauskausta Funny Bike. Very funny. No sen os saatana kun ensimmäistä kertaa hyppäs tuommoisen niin valmiiksi jo paskat housus. Tai se mikä oli kaulassa on housussa. Ja kyllä sieltä tehoa lykkää ja näin menee siinä melkomoiseksi.